Terve! Tämä on Käsityökaos, jakso numero 99 ja mä olen Tiina. Tervetuloa. No niin, kohta ollaan 100 jakson puolella. Ja nyt tänään kun mä kuvaan on helmikuu, 3. päivä. Ja aivan ihana auringonpaiste ulkona. On ollut, mä oon tänään vapaapäivällä ja aivan jotenkin semmoinen fiilis, että kun mä tästä kuvaan, niin lähden käymään vähän tuolla ulkona myöskin. Mitäs tässä on ollut? Mietin, että mitä kaikkea on ollut. Mulla on ensinnäkin, mä olen aika iloinen siitä, että mulla on uusi kuvausteline. Ja nyt mä vähän vielä etsiskelen ehkä että mikä on semmoinen sopiva korkeus. Nyt tuntuu, että onko ehkä vähän korkealla, pitääkö mun nostaa vähän itseäni täältä paremmin ylös täältä. Istun siis lattialla, ja mutta mulla on uusi teline tuolle mun puhelimelle. Ja mikrofoniääni tuulisuoja ei pysy, niin mennään ilman sitä. Mulla on se tammikuu tuntui, että oli aivan hirvittävän pitkä. Mutta mulla valmistui aika paljon asioita. No, mä esittelin jo niitä mun tiskerättejä, niitä tuli vielä muutama sen jälkeenkin, mutta ne oli samalla mallilla, niin mä en nyt niitä käy esittelemään. Mutta tässä jaksossa on 2 vierasta. Ensimmäinen vieraista on Johanna Pipoutusta kanavalta. Me ollaan aloitettu yhteinen KAL, eli yhteisneulonta. Ja oikeastaan mikäpä siinä, mehän voitaisiin lähteä vaikka sillä liikkeelle, että me kerrotaan vähän Johannan kanssa, että mistä oikein on kyse. No niin, terve Johanna. Terve Tiina, kiva nähdä. Kiva nähdä. Musta on jotenkin niin ihana, kun on niin jotenkin semmoinen tuttu fiilis, vaikka me ei ole oikeasti sillä me ei ole tavattu oikeasti koskaan. No ei olla edes juteltu tälle etänä, että viestejä ollaan vaihdettu, mutta kyllä. Kumminkin. Ja se on mielestäni jotenkin tässä ihanaa tässä koko hässäkässä, että ollaan tuttuja, vaikka ollaankin vähän ehkä etäällä, mutta sitten kuitenkin jotenkin ihmiset tuntuu tutuilta. Kyllä. No, me ollaan aloitettu KAL yhdessä. Tämä oli oikeastaan, tämä lähti vähän sulta lähti tämä idea, niin kerro vähän, että kerro vähän, että mistä on kyse. Joo, mä oon seuraillut tässä jo useampia vuosia, kun ihmiset tekee kaikenlaisia sukkalaatikoita, että on joulusukkalaatikkoa ainakin tuolla Kässäkamujen kanavalla ollut, ja sitten oli raitasukkalaatikkoa. Joo, Made by Heikkulalla on ollut se. Joo, ja kaikenlaisia sukkalaatikoita ja muuta, niin sitten mulla tuli ihan vaan tämmöinen idea, että mitä jos olisi semmoinen teemasukkalaatikko, johon, no, siitä me nyt tässä kerromme sitten, niin ideana on siis se, että ideana on se, että tehdään vähintään 3 sukat siihen laatikkoon. No, laatikon ei tarvitse olla ihan konkreettinen laatikko, mutta ajatuksen tasolla, niin vähintään 3 sukat, joilla on joku yhdistävä teema, ja sen teeman saa päättää ihan itse. Tämä on aika herkullinen tämä mun mielestä tämä kolme, koska se on kuitenkin aika helppo vielä toteuttaa. Mä tuossa mietin, että kun tässä oli ajatuksena se, että ne olisi semmoisia minimissään semmoisia kouluikäisten sukkia, niin melkeinhän tulee niin kuin 100 gramman kerästäkin tulee melkein sen ikäiselle, niin kuin 3 sukat tulee melkein siihen ikään kyllä, että voi tehdä vaikka 1 keräästä tai miksei vaikka että joku tietty lanka, josta tekee kaikki sukat, 3 paria sukkia, tai miksei niitä voi tehdä vaikka 50 joka viikolle. Sehän olisikin mahtavaa, mutta olisi joka viikolle omaa sukka. Mutta se 3 olisi se minimi. Joo. Kyllä. Ja tosiaan tässä on niin kuin koko loppuvuosi aikaa tehdä niitä sukkia, eli KAL-yhteisneulonta kestää alkaa nyt 1. helmikuuta ja loppuu sitten vuoden viimeisenä päivänä, niin hyvin kerkeä tehdä vaikka joka kuukaudelle tai viikollekin sukat, jos on oikein nopea.
Tai vaikka oman semmoisen sukkalaatikon, että niitä voi tehdä vaikka Suklaalaatikkokin olisi hyvä. Niin, semmoinen niin tekee erilaisia laatikoita erityyppisesti. Tässä on palloteltu vähän monen tyyppisiä ideoita siitä, että mitä ne voi olla ne 3, että se voi olla tosiaan joku lanka, tai sitten se voi olla joku vaikka tietty malli. Mä tiedän, että monet tykkää neuloa tietyllä mallilla aina, että vaikka että sitä ja vaikka eri värisellä, tai sitten voisi se olla vaikka sama väri. Sekin voisi olla varmaan, että neulotaan pelkkiä sinisiä sukkia. Joo, tuolla Instaan kun tein postauksen, minut muuten löytää Instasta nimimerkillä Pipotus ja Tiina taitaa olla nimimerkillä Siloahoska. Yes. Niin sinne kun laitoin postauksen tästä haasteesta tai yhteisneulonnasta, niin sinne tuli jo tosi paljon hyviä ideoita, että joku aikoo tehdä sisarussukat, se oli musta aika hauska, että tekee kaikille omille sisaruksilleen kanssa. Joo. Mä oon miettinyt sitä monta kertaa itsekin, että se olisi aika kiva tehdä. Joo, se voi olla yhdistävä tekijä, tai sitten just sama suunnittelija tai sama värijäri. Sama kirjakin voisi olla. Sama kirjakin voisi olla, että on paljon, tai vaikka joku lehti, tietty lehti vaikka, että siitä lehdestä neuloo vaikka kaikki mallit tai muutaman valikoidun mallin. Että esimerkiksi ne on nyt ollut hirmu suosittuja, just nuo Novita Arabia, Novita Fatser, niissä on vaikka kuinka paljon niitä. Voi tehdä karkkisukkia. Niin. Niin, kyllä. Joo. Sitten mitä katoin, mitä tuli tuohon mun YouTube-kanavalla, tuli kans joku kommentoi, että aikoo tehdä Afrikka-aiheisia sukkia. Se oli kans aika ihana, että on. Mitä vaan. Niin. Vaan taivas on rajana, että joku sitten kommentoi, että miettii, että no onko tämä hänen aiheensa nyt niinku tarpeeksi hieno, kun nämä muut on niin tällaisia. Niin siis totta kai, tässä ei nyt ole mikään kilpailu siitä, että onko se aihe niinku hienompi kuin jollain muulla, vaan että se on niinku sun päättämä teema ja se riittää. Niin se on semmoinen teema, joka itseä innostaa tekemään. Se on ehkä se, aina mun mielestä kaleissa se on se ihanuus just, että se innostaa tekemään ja sitten ehkä se just, että tehdään yhdessä ja vähän mietitään, että voi heittää ilmoille niitä ideoita ja voi etsiä sieltä toisten ideoita tai mennä just sillä omalla, mikä itsestä tuntuu oikein semmoiselle niin kuin hyvälle. Joo, ja vaikka tämä meidän yhteisneulonta nyt tapahtuu siellä Instassa noin niin kuin raportoinnin osalta, niin kuka tahansa saa osallistua. Todellakin. Tämä on niin kuin, tärkeintä on, että tehdään yhdessä niitä sukkalaatikkoja ja sitten tietysti meidän näihin YouTube-videoihin saa aina kommentoida, että missä vaiheessa oma sukkalaatikko on menossa. Joo, ja tälle kalille on nyt olemassa myöskin siis se oma hashtag, eli merkintä siellä Instagramissa, eli se on se, mikä se nyt oli? Mä unohdin. Teemasukkaalaatikko 2025. Ja sitten me ajateltiin, että sinne voi laittaa niinku ihan kaikkia. Voi laittaa vaikka keskeneräisistä sukista kuvia siihen ja muuta. Mutta sitten, että kun on se valmis, se vähintään 3, siis niitähän voi tosiaan siis tehdä vaikka sen 50 sukkaparia, jos siltä tuntuu. Mutta että se 1/3 setti, kun on vähintään valmis, niin sitten voisi laittaa semmoisen niin kuin oman yhteispostauksen semmoisen, että siinä olisi sitten semmoinen hashtag kuin mä koko ajan unohan sen. Teemasukkaalaatikko valmis. En tiedä mikä nyt tässä on semmoinen, niin kuin, siis mä voin sen verran kertoa, että siis mä oon tänään mulla oli siis kello soimassa, että mä ehdin 19 paikkaan ja mä heräsin 10:30. Oh no. Mä olin aivan sitten silleen, niin kuin mä vielä heräsin semmoisella ajatuksella, että kello on varmaan joku 5. Tai jotta, että mä nyt ehkä joudun tässä heräämään. Sitten että se on 10:30 ja mä voi olla puolen tunnin päästä jo menossa tai pitää olla jo paikassa. Niin mä oon jotenkin aivan työt siitä. Ymmärrän. Oi ei. No niin, mutta siis tämä meidän KAL, niin tämä tosiaan siis kestää tämän vuoden loppuun. Eli on hyvinkin aikaa tehdä ja mehän luvattiin vähän sitten arpoakin jotakin sitten kivaa. Ja meillä on tässä vuosi aikaa mietiskellä, että mitähän se kivaa olisi. Joo, mulla itsellä kävi mielessä, että voisi olla vaikka joku tämmöinen pieni sukkasetti, sellainen vaikka fade-tyyppinen semmoinen, mutta katsotaan mihin päädytään.
Joo, mä mietin myöskin, että joku sukkakirjakin voisi olla aika kiva, että tässä varmaan vuoden mittaan niitä jotakin ilmestyy, että voisi vaikka katsoa jonkun siinä kohtaa tuoreimman tapauksen Joo. esimerkiksi. Tai tietenkin, jos löytyisi joku semmoinen kiva sukkaohjekin, niin sitten varmaan ohjelahjojakin voidaan laittaa. Mehän voidaan tehdä vaikka mitä. Me voidaan keksiä Vaikka kaiken mitä. näköistä. Oliko meillä vielä kaliin liittyen jotakin vielä? Nyt aika hyvin taisi tulla kaikenlaisia. Minkälaista laatikkoa sä ajattelit ruveta? No, mulla on kans pari vaihtoehtoa, koska vaihtoehtoja on rajattomasti, niin no ainakin varmaan teen noita Tiina Kuun sukkia ja sitten noita Steven Westin Year of Socks ohjepaketista niitä sukkia, että ainakin semmosia, mutta voi olla, että sitten vielä innostun tekemään jotain muutakin. Haen inspiraatiota teiltä muilta, että mitä te keksitte, niin ehkä vielä joku kolmaskin. Mm. Ja mulla on vähän mielessä, niin kuin tosiaan mullakin on ollut se semmoinen sisaruksille sukat, mutta sitten mulla on myöskin mielessä, että voisi kyllä noille niin kuin omille tätitettävillekin vois tehdä. Siellä on ainoa, että siellä on nyt yksi alle kouluikäinen ja toinen on tulossa alle kouluikäinen, mutta niitä siis on, että kun niitä on jo 10 kohta noita tätitettäviä, niin kyllä siinä No nyt niin. muutama siinähän jo melkein useampi laatikko tulee jo ihan pelkästään silläkin, että semmoista mä oon vähän ainakin mietiskellyt, mutta se voi olla aika pitkässä kuusessa, mutta jämäsukkia mä vähän mietin, siis jämälangoista. Joo, niitähän sitten- meillä riittää. Niitä riittää kyllä ja oi, että kaiken näköistä. Ja sitten mulla toiselta myöskin on houkutellut semmoinen, että joku jostakin niin kuin johonkin elokuvaan liittyen tai johonkin tämmöiseen elokuvasarjaan liittyvä joku tämmöinen niin kuin teema voisi olla kanssa aika kiva, että tiedän, että lähipiirissä olisi esimerkiksi Harry Potter-intoilijoita, että olisiko semmoinen juttu. Niin se oli. Mä mietin tuossa, että joku mulla oli ihan erityisesti nousi mieleen, kun siis mä oon miettinyt semmoisia liturgiset värit sukkia. Joo, Niin, sellaiset sitten- kyllä pitäisi tehdä. Joo, niin liturgiset Niillä näin värit niin kuin työn sukat. puolesta. Niin Joo. nimenomaan, että meitähän siis yhdistää Johannan kanssa se, että me työskentelemme niin sanotusti samalle firmalle. Meillä on sama työnantaja. Kyllä. Eli seurakunnalla ollaan molemmat töissä. Mä oon miettinyt siis vielä sellaista, että kun mä siis jonkun verran siis teen myöskin kanttorihommia, niin sitten kun käy monesti viimeisenä ehtoollisella, niin sitten mä mietin, että tämäkö olisi makia, kun olisi sellaiset sukat, jossa olisi siellä pohjassa se joku sitten siihen väriin liittyvä symboli. Semmoinen, että siellä näkyisi vaan siellä pohjassa se symboli, niin mä oon miettinyt sellaistakin, että se tekisi niillä väreillä ja sitten joku jossakin olisi punaisessa olisi sitten se liekki siellä tai tuo kyyhkynen tai jotain tämmöistä. Joo, Tätä kaikkea kuulostaa hyvälle. No tämä kalja on semmoinen, että siis tosiaan niin kuin ihan kaikenlaiset kyllä niin kuin voi ottaa mukaan sukat ja kun vaan keksii semmoisen niin kuin hyvän teeman niiden ympärille, niin kaikki on mahdollista. Joo, pitäisikö meidän vielä kerrata? Eli Joo. tunnisteella teemasukkalaatikko 2025 voi Instagramissa osallistua kaikilla myös keskeneräisillä töillä. Ja vähintään 3 paria sukkia, joita yhdistää joku teema. Kerro myös se teema siinä postauksessa. Ja alkaa nyt 1.2. ja kestää loppuvuoden. Ja sitten kun olet saanut vähintään sen 3 paketin valmiiksi, niin sitten voi käyttää sitä aihetunnistetta teemasukkalaatikko valmis. Yes. Tai tämmöisillä me mennään. On oikein kiva tehdä pitkästä aikaa. Mä en ole pitkään aikaan tehnytkään kaleja, niin sit siinä on aina jotakin semmoista omaa, siinä on joku semmoinen oma kiva juttu siinä, kun tekee kaljaa. Joo, ja musta on nyt kiva tehdä yhdessä, kun on Joo. nyt muutaman yhteisneulonnan vetänyt yksin, niin se on aina kivempaa, kun siinä on joku toinen vähän kanssa mukana, niin ei hyydy kesken matkan. Sepä. Niin, ja sitten kun elämä on vähän semmoista, että ja varsinkin tässä
ehkä monesti sattuukin, että tässä meidän niin kuin työssä on sitä semmoista niin kuin kausivaihtelua on aika voimakkaasti, ja mä tiedän, että vielä niin kuin, tolleen, niin kuin varmaan sulla vielä ihan erityisesti näkyy se kausivaihtelu, että kun tulee ne niin sanotut niin tietyt ajat, että mulla saattaa olla niin kuin kesäaika semmoista, niin kuin, että mennään vaan ripaarilta toiselle, mutta että sulla on niin sen lisäksi vielä sitten varmaan aika kova häähässäkkäkin siellä sitten, kun koko ajan toimituksia tulee ja ristiäisiä ja muuta, että se ei Joo, ja tavallaan sitten lopu nämä se. perinteiset joulu ja pääsiäinen, niin niitä kyllä työllistää ihan reilusti. Joo, se on tässä. Toisissa töissä se näkyy enemmän se kausivaihtelu kuin toisissa, mutta tässä siinä on jotakin tämmöistä ihan, että siinä vaiheessa kun toiset monesti lomailee, niin sitten se meillä tahtoo olla just se kiireisin aika. Mm. Niin ihana siinäkin mielessä justiinsa, että tehdään yhdessä. Jep. Hei, kiitos Johanna, kun tulit mulle vähän vieraaksi tähän, ja ihana, kun kysyit mua mukaan tuohon Kaliin, että mukava tehdä yhdessä. Kiitos itsellesi. Kiva, kun innostut näistä mun ideoista. Osallistu siis mukaan meidän Kaliin. Olisi hauska nähdä erilaisia teemasukkalaatikoita. Mulla on kovasti itselläkin tässä jo mielessä, että mitä kaikkea voisi ruveta tekemään, mutta katsotaan, että minkälaista se, mitä sitten lopulta saa aikaiseksi. Mutta sukkiahan mulla kyllä tulee aika hyvästi aina. Mulla on myöskin siis tosiaan toinenkin vieras tänään, mutta mä ajattelin, että otetaan hänet sitten tuolla loppupuolella. Ja mennään nyt mun valmistuneisiin ja keskeneräisiin. Ja lähdetään liikkeelle mun ensimmäisestä valmistuneesta, joka oli vielä sellainen, että mä aloitin sen tuossa. Tää on niinku, ehkä nyt tähän saakka, niinku, no ei tätä voi sanoa nopeammaksi, koska ne tiskiretit on ollut mun nyt niinku viime aikojen nopeimpia. Mutta tein kummitytöille pipon. Tällainen tuli toive tämmöisestä vähän niin kuin kissahattu-tyyppisestä piposta, jossa on käänne ja meillä on kummitytön kanssa aika samanlainen värimaku. Me molemmat tykätään turkoosista ja tää lanka, nyt mun pitää tarkistaa, koska tää on siis tää on tämmönen kuin The Yarns of Richard Devirez Sirocca. Ja tää on siis tullut tää lanka mulle Kanadasta. Ystäväni käyvät siellä usein ja he toi mulle tämmöisen merinolangan. Ja sitten ajattelin, että tää on kyllä hyvä tommoseksi pipolangaksi. Ja sitten kun tuli toive, että pitäisi saada kummitytölle pipo, niin minähän rupesin tekemään. Ja tää oli mun tämmönen reissuneule. Mä kävin tammikuulla Tampereella. Meillä oli siellä koulutuspäivät, niin sitten siellä aloittelin. Ja sitten tää oli vähän semmoinen, mä ensin mietin, että uskallanko mä näyttää tätä kauhean läheltä, mutta sitten mä mietin, että no hitsi, että miksi mä en nyt uskaltaisi. Että, tässä oli semmoinen, että mä ensin etsiskelin, tässä ei ollut siis erikseen ohjetta tätä pipoa varten, vaan että mä nyt etiskelin vaan, että noin DK-vahvuiselle langalle, mulla oli 3,5 puikot siinä sopivasti hollilla, niin että siihen sopiva silmukkamäärä, ja sitten kun tiesin kummitytön tuon pään ympäryksen, niin sitten sen pohjalta otin 110 silmukkaa ja lähdin tekemään yksi nurin joustinta. Ja sitten kun mä olin tehnyt sitä aloittanut sitä junamatkalla sinne Tampereelle, niin sitten siellä tapahtumapaikalla mä tajusin, että ei hitse, että tähän muuten sopisi ihan älyttömän hyvin tuo tubularkaisto. Eli semmoinen niin sanottu niin kuin italialainen aloitus, josta tulee semmoinen, niin kuin, no siitä tulee tosi siisti. Ja niinpä mä sitten tein tosi siistin aloitusreunan. Tämä on siis alhaalta ylös neulottu. Mietin hetken, tekisinkö ylhäältä, mutta päädyin sitten alhaalta. Mutta sitten ehkä se paikka, missä mä aloitin, ei ollut ehkä paras mahdollinen, koska se oli pimeä sali ja samalla sitten seurasin tapahtuman aloitusluentoa siellä. Ja täällä on sitten muutamia tämmöisiä ei ihan niin
hienoja, hienoja kohtia, koska nämähän täytyy tietenkin täältä niin kuin näyttää. Näitähän on todennäköisesti ei kukaan, joka ei asiasta mitään tiedä, niin ei todennäköisesti huomaa, mutta mua niin naurattaa tämä, että mä olisin voinut ehkä aloittaa tänne jo alusta siinä kohtaa, kun mä sitä tein, mutta sitten mä olin, että no antaa olla, että kyllä aina neuleissa joku virhe saa olla. Ja sitten nämä katoaa tänne niin kuin tämän pipon sivuille, eli kun tämä on päässä, niin ne ei silleen ehkä nyt pistä silmään, kun että ne olisi jossain tuossa keskellä. Ja ne tuli aika lailla niin kuin tuohon sopivasti puoleen väliin. Mä sain tämän siis aika hyvään vauhtiin siellä tapahtumassa. Se oli paljon aikaa neuloa, kun oli luentoja. Ja mulla jäi sitten enää kotona sitten tehtäväksi, niin jäi sitten enää viimeiset sentit neuloa tuohon. Ja sitten tuo päätyi sitten silmukoon. Eli tää on ihan siis putkilona vaan neulottu ja sitten vaan silmukoitu tuosta päädystä. Ja tästä tulee sitten tämmönen, että se näyttää, että siinä on korvat. En viitti laittaa tätä päähän, koska mun pää on niin paljon isompi kuin mitä tää, niin mä en halua venyttää tätä. Mä en ole vielä pessyt tätä. Tää on aika jämäkkä ja on semmonen niinku, vielä vähän epätasainen tuo pinta ja mä luulen, että se ehkä sitten tasoittuu toivottavasti tuolla, että sen vähän höyryttelisi, vaikka jos ei ihan kastelekin sitten. Tämä lanka oli aika mukava neuloa. Tämä on ihan tämmöistä niinku, ihan perinteistä merinolankaa. Ja tässä pikkasen ehkä näkyy myöskin semmoinen niinku epätasaisuudet, että tässä osa silmukoista pikkasen kääntyy johonkin, aina vähän vaihtaa suuntaa ja mihin menee. Mutta tämä väri on jotenkin tosi ihana. Se ei toistu tuossa videolla miten nyt niinku ihan oikein, että on pikkasen tommonen, niinku, ainakin nyt tässä niinku ennen editointia, niin on paljon sinisempi ja mun mielestä on pikkasen enemmän semmoinen niinku kirkkaampi näin niinku luonnossa. Mutta tämmöiset turkoosithan on aina ihan tosi vaikeita kuvata. No sitten mulla valmistui toinenkin työ. Ja tää oli sellainen, että tää oli mulla toinen itse asiassa neula, joka mulla oli matkassa siellä Tampereen reissulla. Ja mä oon aloittanut siis nämä sukat 2023. Ja nämä on Anna Mäkilän semmonen Celtic Cross sukka. Ja nämä tuli semmosena mysteerikalina. Eli tämä ohje tuli sitten osissa. Ja en siis sillä kohtaa tiennyt, että minkälaiset sukat on tulossa. Mutta tässä on siis kirjoneuletta ja sitten palmikkoa. Ja tässä on hirveästi kissankarvoja. Musta alkaa tuntua, että tähän talouteen on tulossa kevät. Jollakin lähtee karvaa alpokissalla. Tässä on tämmönen mikähän tämä, tämmönen hauska kiilatyyppinen kiilakantapää, jossa tehdään siis tämä malli mun mielestä soveltuu ihan älyttömän hyvin luupatessa tehdessä, tämän tyyppinen kantapää, koska tässä ei tehdä erikseen semmoista kantalappua, vaan se kantalappu muodostuu tässä niin kuin neuloessa, niin kuin, vaan että sinne lisätään tommonen kiila ja sitten tähän tulee niin kuin ranskalainen kantapää, missä sitten, otetaanpa tuosta blokkerilta pois, niin on helpompi näyttää tää täältä. Täältä tulee tämmöinen sitten niin kuin ranskalainen kantapää, joka on vähän pitempi kuin tavallisesti ehkä tulisi. Tämä toimii hirmu hyvin luupatessa. No sitten tässä on tämä kirjoneulekuvio. Mä tajusin tässä nyt ihan vasta, että mun olisi kannattanut tehdä tää just nämä värit toisinpäin. Tämä kuvio ei oikein taho erottua tästä, mutta siis siinä on, tässä keskellä on siis semmoinen kelttiläinen risti. Eli siinä, mitä nyt paljon käytetään, niin kuin mitä on niin kuin irlantilaisissa risteissä ja muuta, niin tämä kuvio on semmoinen. Ja tuossa kun kattelin niitä sitten sieltä
Ravelrystä ohjesivulta kattelin näitä valmistuneita, niin tämä kuvio erottuu paremmin, kun se on tolleen, niin kuin olisi nuo värit ollut toisinpäin, eli vaaleanpunaisen paikalla olisi ollut viininpunaista. Lankana tässä on toi viininpunainen on Lohittaren luolan Väinämöistä värissä villiviini. Ja sitten vaaleanpunainen on Dropsin Fabelia. Mulla mennäisi loppua usko näiden sukkien kanssa. Musta tuntuu, että mulla ei mä en päässyt rytmiin. Mä en päässyt ollenkaan tähän tämän kuvion rytmiin. Tää on toisaalta tähän aivan suunnattoman yksinkertainen. Siis sillä lailla aika yksinkertainen kuitenkin, että tuo keskellä oleva palmikkokuvio on semmoinen on minun mielestä semmoinen jotenkin mun on helppo lukea tuollaista kaaviota. Mutta sitten nuo pikku palmikot tuolla, niin niiden kohdalla mulla jotenkin kävi silleen, että mä en aina oikein osannut lukea sitä kaaviota tai oikeastaan sitä neuletta en osannut lukea. Sitten mä huomasin, että mä olin jossain kohtaa tehnyt nuo pikkukäännökset tehnyt väärin. Väärissä jotenkin, että mä olin tehnyt niitä, mä oon tehnyt, kun siinä oli sillä lailla, että tuon ison kuvion toisella puolella toiset nyt menee nuo menee tuohon suuntaan ja nämä tuohon suuntaan ja sitten ensimmäinen menikin ihan eri suuntaan ja näin, no antaa olla. Mitähän tässä oli muuta semmoista, mikä mulla oli jotenkin, mä en meinannut siihen päästä oikein kiinni. Sitten nämä tehtiin 2 millisillä puikoilla. Se oli mulle ihan ok, se ei mua haittaa ollenkaan, mutta olin valinnut puiset 2 milliset ja ne toimi ihan hyvin, kunnes tultiin kärkikavennuksiin ja siinä piti sitten siinä tuli jo niin paljon vääntöä, että mulla katkesi puikko. Ja mä totesin, että ehkä nyt 225 on ohuin puupuikko, mitä mä voin käyttää, että sitten 2 olisi jo hyvä olla sitten kyllä mulla metallinen. Ja mulla oli kyllä koko ajan semmoinen tunne, että ne katkeaa kyllä hetkenä minä hyvänsä. Mutta mä oon Anna Mäkilän sukkia neulonnut joskus aikaisemminkin ja oon niistä aina tykännyt, se on hyvin kirjoitettu. Hyvin kirjoitettua, tää oli muistaakseni englanniksi, semmoinen muistikuva, tai ainakin mä neuloin näitä englanniksi. Ainoa mitä mä itse mietin, että mua vähän häiritsee se, että tässä on siis näitä pikkupalmikoita, niin tää yksi näistä palmikoista on täällä piilossa. Se ei tahdo oikein näkyäkään tuossa, mutta siinä on 3 noita pikkupalmikkoa. Niin olisi melkein pitänyt tehdä yksi nurjasilmukka sinne vielä lisäksi, että se näkyisi se yksikin käännös siellä. Nyt se näyttää tommoselta vähän hassulta tuo reuna tuossa. Nämä sukat on nyt semmoiset, että näihin meni yhteensä, siis väiskiä meni 77 grammaa ja sitten Fabelia meni 13 grammaa. Ja näissä kävi sillä lailla, että näissä on siis aivan tosi paljon väljyyttä tässä nilkan kohdalla ja tuossa kantapään kohdalla, mutta sitten tämä kirjoneule pikkasen kiristää tätä, että tämä mun jalkaan ei ole oikein hyvät. Että pikkasen, koska toi vähän kiristää toi kirjoneule, niin se pikkasen estää niitä nousemasta mulla tarpeeksi ylös ja sitten ne on tästä kohtaa mulle liian löysät. Että nämä on noin 3940. Mutta nämä menee mulle nyt lahjalaatikkoon sitten ja tosiaan vuonna 2023 on nämä aloittanut, niin olihan nämä jo sitten aika saadakin valmiiksi. Mutta tykkään hirveästi muuten tuosta villiviiniväristä. On tosi kiva. Joku muukin ihan vasta kattelin, että olin neulonut tästä samaisesta sävystä. Tämmöiset sukat. No sitten vähän keskeneräisiä. Niitä mulla on aika paljon, mutta mä näytän nyt yhden, joka on aktiivisesti kesken, ja sitten
2 sellaista, jotka mä olen niin sanotusti kuljettanut viime vuodesta matkasta. Mä oon tässä nyt viimeisen viikonlopun aikana, mä olen jatkanut mun Elämä on runopeittoa. Mä oon päässyt siinä tosi hyvää vauhtia. Mulla on tossa nyt niin kuin, mulla on enää siis, mulla puuttuu niin kuin viimeiset 7. Ja mä oon niistä 7 saanut nyt 2 valmiiksi ja 3 on puikoilla. Eli enää olisi sitten niin kuin 4 aloittamatta. Eli mä oon tosi hyvässä vauhissa. Tuo Väriloikka ja Hanna, me on tehty yhtä aikaa tätä peittoa ja aina vähän tsemppailtu toisia. Ja Hanna sai jo omat lappunsa valmiiksi, niin nyt mä vähän yritän myöskin tsempata itteeni, että mä pääsisin tässä asiassa pikkasen eteenpäin. Mutta nyt näytän ensin tämmöisen keskeneräisen, jonka aloitin ihan vain siksi, että halusin. Mulla on nimittäin siis sellainen, mä huomaan itsessäni sellaisen, että mä haaveilen hirveästi tietyistä neuleista ja sitten mä jotenkin niin kuin jään niitä aina sitten jähimään ja en aloita niitä, kun ootan sitten parempaa aikaa ja en nyt tässä kohtaa viitti, kun on niin paljon keskeä. Sitten mä että hitsi että mä en sitten aloita niitä koskaan niitä ihania töitä. Mulla on ihan hirveästi sellaisia ihania töitä aloittamatta, mitä mä haluaisin. Niin mä nyt vähän ajattelin, että jos tekisi vähän sellaista, että ottaisi aina yhden viikonlopun semmoiseksi, että saisi luvan aloittaa aina jonkun, ja sitten toinen viikonloppu olisi semmoinen, että nyt jatkaa jotain vanhaa keskeneräistä, semmoista, niin kuin, mikä on ollut pitemmän aikaa kesken. Mä tässä kohtaa lasken tämmöiseksi niin kuin oikeasti keskeneräisiksi sellaiset neuleet, joita mä oon niin kuin kuljettanut viime vuodesta. Eli nämä, jotka on tänä vuonna aloitettu, niin nämä menee jossakin ihan omassa sarjassaan. Ne on niin kuin erityyppisiä. Mutta olen siis aloittanut villapaidan ja tämä on Jennifer Steingassin Telja. Ja mä olen aloittanut tämän ohjeesta poiketen ylhäältä alas neulomaan. Ja tämä näyttää tämmöiseltä isolta rypyltä nyt täällä. Ja olen jo aika hyvällä vauhdilla kuvioa neulonut. Tää lanka on tämmönen Viking Garnin Viking Wool. Ja tää on 100% Highland Merino villa. Siis tätä on aivan ihana neulo. Voi että mä tykkään tästä. Tää on semmonen niinku, kun tää on yksisäikeinen, niin tää on semmonen vähän pörheä. Ja semmonen niinku, jotenkin tuntuu, että tähän kirjoneuleeseen tosi kiva. Ja tästä tulee tosi kivan tuntunen. Mä tiedän, että yleensä tämän kaltaiset paijat neulottais mieluummin semmoisesta ehkä jostain islantilaisesta tai jostakin karheammastakin, mutta mä haluaisin nyt, että tämä on myöskin, niinku, että vaikka tästä tuleekin ulkoilupaita, niin mä haluan, että tämä tuntuu kivalle myöskin täällä niinku kaulan alueella. Ja mulla onkin nyt täällä, mä loin silmukat silleen, että täällä on silmukat niin sanotusti hengissä. Eli mulla on täällä kaulusta varten silmukat oottamassa ja mä ajattelin, että sitten kun vähän näen, että mitä väriä jää, niin mä sitten siitä teen kauluksen ja ajattelin tehdä semmoisen vähän korkeamman kauluksen tähän sitten. Tämä myöskin näyttää, että tässä on aika avara kaulus, niin voi olla, että pitää pikkasen sitten kaventaakin sitä sitten, että saa semmoisen ulkoilupaitaan sopivan. Ja tässä on nyt mulla on päävärinä on tää tämmönen turkoosi. Tai tämmönen, ei tää turkoosi ole, tää on joku tämmönen joku veden sininen, joku tämmönen. Koska sitten tässä mulla on niinku yksi kuvioväri on tämmönen turkoosi. Sitten mulla on toi valkoinen, tumman sininen ja sitten on yksi harmaa. Ja sitä harmaata menee kaikista vähiten, niin sen takia mä ajattelin, että siitä varmaan tulee sitten toi kaulus ja ehkä jopa resorit. Mutta tää on ollut aivan semmoinen, mä niin intohimoisesti tätä tein toissa viikonloppuna kyllä, että tää oli niin jotenkin ihana juttu. Mä tein tätä varten mallitilkun. Tää lanka on paksumpaa kuin mitä ohjeen lanka. Ja sitten sen pohjalta mä tein semmoisen ratkaisun sitten, että kun laskeskelin silmukat ja laskin sen oman tiheyden, niin kun se on se
se mun niin kuin, koko, niin se oli pikkasen siinä niin kuin heittelehti, että tekisinkö sen niin kuin omasta koosta yhden isomman. Niin nyt sitten sen mallitilkun pohjalta niin mä loinkin siihen niin kuin sitä omasta koosta yhden pienemmän, koska tämä on paksumpi lanka kuin ohjeessa, niin tästä tulee isompi, niin sitten siitä tulee niin kuin sieltä mun koosta pikkasen isompi. Niin tai ainakin pitäisi tulla. Mä tajusin tuossa, että tämä oli muuten ihan hyvä tämä mun mallitilkku-homma, mutta mä en tarkistanut kirjoneuleosuutta. Mutta lähtökohtaisesti mä oon kyllä huomannut, että kirjoneule käsiala on mulla aika sama kuin tuo ihan sileäkin, että mä saan sen pidettyä aika samana kyllä. Mutta täältäpä tätä tulee nyt sitten, ja tietenkin olisi ihana, kun saisi tämän jo niin kuin tässä tälle talvelle valmiiksi, että katsotaan. Toisaalta nyt ei ole oikein ollut ehkä kelejäkään tuota varten, niin se on sitten vähän ehkä kurja juttu se. Tuli muuten mieleen, että en esitellyt päälläni olevaa paitaa. Mulla on siis yllä tänään Anni Juuti Knitsin tankkartee. Ja tästä mä oon kertonut tuolla jaksossa numero 94. On kertonut tästä paijasta enemmän. Ja tässä oli vähän semmoinen, mulla tuli tahra tähän paitaan. Ja se ootti mulla tuossa aika pitkään, että mä poistasin sen tahran, yhden ainokaisen tahran. Ja nyt mä sen vihdoin sain poistettua. Ja sitten kun mä laitoin tämän aamulla tuossa päälle, niin mä söin aamupalaakin silleen niin kuin tosi varovaisesti, kun tuntuu, että mä nyt jotenkin, mä oon kova possuttaa. No niin, vielä ajattelin esitellä ennen seuraavaa vierasta, niin esittelen 2 muuta keskeneräistä. Ja nämä on semmoisia keskeneräisiä, että nämä mä oon kuljettanut niin kuin edellisestä vuodesta tähän vuoteen. Enkä ole nyt vielä tälle vuodelle näitä 2 jatkanutkaan. Eli mä nyt viime jaksossa esittelin 2 mun tämmöistä pitkäaikaista keskeneräistä. Eli tuon Battenberg Blanketin ja sitten sen Elämä on runopeiton. Ja nyt esittelen villatakin. Tämä on aloitettu muistaakseni 2023. Ja tämä on semmoinen malli, mihin mä näyttää, että mä olin esitellyt tuossa marraskuulla viimeksi. Eli mikä se oli nyt jakson numeroltaan? Se oli 96, eli pari jaksoa sitten mä oon tätä esitellyt viimeksi, mutta esittelenpä nyt, kun esittelen näitä kaikkia muitakin keskeneräisiä, pitempiaikaisia keskeneräisiä. Eli villatakki, jota mä oon tekemässä tämmöisestä Tropsin cotton merinosta. Ja sitten mulla on myöskin tämän lisäksi, niin mulla on tämmönen PO 30. Tämä PO on pikkasen paksumpaa kuin mitä tämä cotton merino, mutta tätä mä käytän vain tämmöisissä kirjoneulejutuissa. Ja täällä ollaan menossa tällä hetkellä. Eli täällä on tämmöinen kirjoneule ja sitten helma. Ja mun pitäisi varmaan seuraavaksi tehdä tähän hihat. Sen takia, että mä voisin sitten jatkaa helmaa vielä sitten sen jälkeen, kun hihat on valmiit ja muuta. Tämä malli on tuosta Tuulia Salmelan Neulos saumattomasti ylhäältä alas -kirjasta. Ja mä teen tätä sillä lailla, että tästä tulee siis, mä steikkaan tämän auki. Niin sen takia tuossa keskellä on tollanen kohta. Ja tää näyttää tälleen vähän kauempaa, niin tää näyttää, tuo silmukkamerkki niin osuu lattia. Tää näyttää kaarokkeelta, mutta tää on oikeasti tämmönen niin istutettu hiha. Ja joo, tää lanka ei ole tää ei ole paras mahdollinen tähän steekkaamiseen. Steekkaamiseen olisi parempi olla semmoinen vähän takertuva villalanka ja tämmöinen cotton merino, joka on vielä tämmöinen niin kuin hyvin pyöreä lanka. Tää ei ole semmoinen niin kuin mikään, tää ei ole semmoinen, tää on niin kuin, niin, tää on semmoinen niin kuin
hyvin niin kuin pyöreä, niin tämä saattaa olla vähän liian liukas tähän. Mutta mä nyt ajattelin ottaa vähän ehkä riskin nyt tässä. Ja tässä on myöskin sellainen, että mua on varoitettu paljon tästä cotton merinosta, että se saattaa kovasti kyllä niin kuin levitä. Niin sen takia mun suunnitelmissa nyt on ollut, että ensinnäkin mä teen tästä aika napakan. Tämä on tällä hetkellä niin kuin semmoinen, niin kuin, että tässä ei ole oikeastaan yhtään niin kuin väljyyttä. Ja sitten mä ajattelin, että ennen kuin mä tämän steekkaan auki, niin mä pesen tämän. Ja katson, että tarviiko lisätä jotakin pittuutta tai muuta. Mä ajattelin, että mä laitan jonkun kuvion vielä tonne helmaan. Samoin hihan suuhun ajattelin laittaa. En tiedä, laitanko tätä samaa kuviota. Tää on toisaalta, tää näyttää tässä videolla niin tosi kivalta. Kun on katsonut sitä tässä läheltä niin paljon, niin se tuntuu, että se ei oikein niin erotu. Mutta se on aina vähän kirjoneuleissa semmoinen, että kun sitä katsoo läheltä, niin se tuntuu, että tästä tuu mitään. Mutta tässä se näyttää aika kivalta. Mutta katsotaan, mä oon lainannut tämän kuvion yhdestä Tropsin ohjeesta. Joo. Mä oon tehnyt tähän vartalomuotoiluja vähän se. Mä oon tehnyt ensin tänne muutamat kavennukset ja sitten lähtenyt vähän lisäämään. Ja sitten lopetin ne lisäykset tuossa jo hyvä tovi sitten. Mutta tää nyt sitten, no varmaan tässä alkaisi pittuus olla kohta semmonen niinku ihan hyvä. Varsinkin jos tekee sen kirjoneuleen, mutta joo. Mä aina silloin tällöin saan tämän kanssa semmoisen spurtin, että nyt mä tätä jatkan. Joten katsotaan missä vaiheessa on sitten tämä vuoro. Tää on tällä hetkellä nyt semmonen mun niin kuin noiden peittojen jälkeen vanhin keskeeräinen. Se asustaa tämmöisessä ihanassa pussissa. Mä haluaisin myöskin tämän pussin saada kohta. Haluaisin saada myöskin niin kuin takaisin ihan niin kuin aktiivisempaankin käyttöön. Että tietenkin onhan se aktiivisesti käytössä tässä tämän neuleen kanssa. Sitten näytän toisen työn, joka on mulla kesken. Tämä on ollut semmoinen, että mä en ole ihan hirveästi tätä edes esitellyt täällä kanavallakaan. Semmoinen muistikuva. Nämä on siis sukat. Ja nämä on neonkeltaiset. Se pikkasen tuossa näyttää, että ei ihan niin kuin, mene niin neonsävyiseksi kuin mitä oikeasti on. Nämä on menossa mun miehelle. Nämä on opaalin lankaa. Ja mulla aina tahtoo käydä näin, että kun mä teen mun miehelle sukkia, ja kun niistä pitää tehdä niin isot, 4-vitoset, niin mulla sitten niin kuin jotenkin usko meinaa loppua aina näissä. Mä oon nämä aloittanut tänne jo kyllä niin kuin oon aloittanut jo tekemään lisäyksiä kantapäätä varten, mutta toivottavasti mulla on semmoinen vähän pelko, mitä mulla yleensä aina käy näissä miehen sukissa, että kun ne on niin isot, niin sitten mä jotenkin silleen niin kuin asennoidun siihen, että no niin, että tätä pitää tehdä, tätä teräosaa niin älyttömästi, että mä teen sitä lopulta liikaa. Niin katsotaanpa, minkälaiset näistä tulee, mutta ei olisi mikään sillä lailla iso homma, kun vaan ottaisi työn alle ja neuloisi. Näitä mä oon neulonut ehkä vähiten, vaikka nyt näitä onkin tehty näin paljon, mutta musta tuntuu, että mä aina vähän silleen niin kuin teen aina muutaman kerroksen ja sitten se aina jää. Niin ehkäpä tässä nyt voisi ottaa sitten nämä ihan niin kuin kunnolla työn alle. Nämähän voisi ottaa kyllä, hei mä oon muuten lähdössä nyt, mä oon lähdössä taas koulutusreissulle, niin pitäisiköhän ottaa nämä koulutussukiksi sitten. Tekisi siellä koulutuksessa, niin ei olisi semmoinen hyvä niin kuin aivoton neule siihen, että istuu pari päivää koulutuksessa. Ja nyt kun pääsin tähän koulutusteemaan, niin tosiaan olin Tampereella koulutuksessa ja sieltäpä löytyikin tuttuja. Eli Seija P. löytyi sieltä, häntä hieman haastattelin, niin katsellaanpas vähän mitä me juteltiin.
No niin, terve. Moikka! Kiva, kun pääsit vaan mun kanssa tähän hetkeksi ei olla Heimolassa tänään. Ei olla. Ollaan Tampere-talolla ja ollaan Vilaukselta nähty monta kertaa 3 päivän aikana, mutta nyt ollaan hetki tässä yhdessä. Kyllä. Eli Seijan kanssa ollaan oltu täällä ja diakonian ja kasvatuksen päivillä ollaan oltu. Eli meitä yhdistää siis sama työnantaja. Kyllä. Ja minä olen pantapaidassa, koska olen esittänyt kutsun seuraaville diakonia-työntekijöiden päiville. Huomaatte, että tematiikka on hirveän tärkeä. Miten me sanotaan nämä meidän päivien nimet, koska jos me sanotaan ne väärin, niin me saadaan kyllä palautetta siitä välittömästi. Joo, ja sitten mä huomasin myöskin tuossa, että kun oltiin tänne reissuun lähdössä, niin sitten tuossa, että hetken, että sinne tarvii muuten ilmoittautumiseen sen sähköpostin. Ja sitten, että millä nimellä se tuli. Ja sitten mä etin kasvatuksen päivät, niin ei löydy mitään. Ja sitten niin, diakonian ja kasvatuksen päivät, että pitää tietää, mihin on ilmoittautunut. Kyllä. No mitä sä oot täällä, tietenkinhän me voitaisiin puhua siitä, että mitä kaikkea semmoista niin kuin, alaan liittyvää asiaa, mutta ehkä me kuitenkin voitaisiin keskittyä tähän, että mitä käsitöitä sä oot tehnyt tässä päivien aikana? Mulla oli kova mietintä, mitä mä otan mukaan käsityönä, mitä pystyy tekemään niin, että osallistuu oikeasti. Täällä on ollut semmoisia kanavia, missä on voinut kuunnella, ja on ollut kanavia, missä on pitänyt osallistua fyysisesti tekemällä jotakin. Jotenka mä päädyin siihen, että mä otan 2 erilaista käsityötä. Mä jopa näköjään pystyn virkkaamaan niin, että mä en koko aika tätä katso. Jotenka mulla on täällä näitä on ihanan paljon täällä. Täällä virkattuja Pättenberg Blanketin lappuja. Maikille vaan terkkuja, tää etenee. Elikkä täällä on sit myös keriä, värillisiä lankoja, mutta Tampere-talon upeasti Taru Sormusten herrassa lavasteissa oleva pimeys vaati sen, että tehdään vain valkoisia paloja. Kyllä sä oot täällä vähän näitä Olen mä vähän muutaman pystynyt tuossa odotellen ohjelman alkua. Totta, joo. Sitten mulla on ollut toinen käsityö mukana, koska mulla on startiton tammikuu, niin mähän en voinut aloittaa uutta. Aivan, niin sä oot tämmöisessä Mun mukana. piti miettiä, että Katrille vaan terkkuja. Ja niin mulla on siellä isosten sukat. Eli kotiseurakunta tosiaan jakaa kaikille valmistuville isosille, jos niin voi sanoa, niin villasukkia. Joten mä olen yhden 7-veikka-sukan koko 40 ehtinyt täällä neuloa. Mutta ne on sitten semmosia, että jatketaan niitä sit, koska tää on vähän semmoista, että näitä ei tule virkattua. Mutta täällä on ollut hyvä virkata. Jopa äsken tuossa päätöstilaisuudessa ennen omaa puheenvuoroani niin virkkasin. Teettekö te muuten niitä isosten sukkia jollain tietyllä mallilla, vai onko se vaan ihan sukkia? 7-veikka-sukkia, raitasukkia. Ja mä otin kuvat, mitä oli tullut sukista, raidottelin suurin piirtein samalla lailla. Että ajatus on se, että ne olisi mahdollisimman samannäköisiä, sitten, että ei yksi saa Batman-sukkia ja yksi saa yksiväriset sukat. Niin kotiseurakunnan kollegan kanssa sitten on niitä viestitelty. No niin. Ja kun me ollaan molemmat tämmöisiä seurakunnan työntekijöitä, niin myöskin sä oot saanut myöskin niin kuin seurakunnassa myöskin hyödyntää tätä käsityötaitoa ja intoa. Mitä sä oot tehnyt kaikkea töihin liittyvää käsityötä? Joo, jos ajattelee ihan vuosien takaa, niin muistan ihan alkuvuosina paljon askarreltiin, tehtiin kortteja ja myytiin käsin tehtyjä kortteja. Se oli oma aikansa, kun niitä meni kaupaksi. Ehkä nyt kortteja lähetetään, annetaan vähemmän, niin se on semmoinen, mitä ei. Meillä oli semmoinen ryhmä, minkä nimi oli Askartelijat. Ja siellä päätettiin aina, joka kuukausi oli joku teema, mitä tehtiin. Ja pääsääntöisesti tehtiin niitä myyntiin. Eli myytiin yhteisvastuukeräyksen hyväksi tai lähetystyön hyväksi tai muuta. Sitten mä oon tehnyt vuosien aikana muutamia semmoisia työhön liittyviä käsityömalleja.
Ehkä ihan ensimmäinen on ollut yhteisvastuu tiskirätti, tai niin kuin nykyään ihmiset haluavat sanoa, siivousliina. Aivan, joo. Rätti on ruma sana kuulemma, mulle on kerrottu näin. Ja sen ohje edelleen löytyy yhteisvastuukeräyksen jostain materiaalipankkisivuilta. Joo, mäkin aina törmään siihen aina säännöllisesti, vaikka mä en ihan hirveästi yhteisvastuujuttuja nuorisotyössä ihan sillä lailla, että sä oot enemmän siinä niin kuin, tavallaan sisäpiirissä siellä, niin silti tälleen vähän ulkopiirissäkin siihen törmää. Et se on semmoinen oikein ja nurjin silmukoin tehty, ja sitähän voi tehdä hamppulangasta, pampulangasta, puuvillalangasta. Onpa nähnyt myös siitä tehtyä virkattu villalangasta, ja käytetään patalappuna ja muuta. Niin. Sitähän tulisi aika kiva peitto. Siitä saisi kivan peitonkin, kyllä. Sitten kun Diakonia Suomessa täytti 100 vuotta, eli tuli 100 vuotta siitä täyteen, kun ensimmäinen diakonian virkaan vihitty diakonissa on Suomessa ollut, niin silloin multa pyydettiin ja tilattiin diakoniasukkien ohje. Ja siinä on 4 kättä, eri ilmansuuntiin on kädet, ja ne muodostaa ne kädet ristin. Voi ajatella, että ne nostaa myös ylös, ja sitten siinä sukan taustassa, koska olisi tarvinnut tehdä niin paljon tikapuutekniikkaa taikka langan intarsiana se risti, niin sitten kehitin siihen semmoisen paanukattokuvion, koska diakonia lähtee sieltä kirkon alttarilta liikkeelle, niin sieltä kirkon paanukaton alta on hyvä lähteä liikkeelle. Ja ne löytyy, se sukkaohje löytyy ihan, jos kirjoitat Googleen diakonia juhlavuoden villasukka. Ja siinä on 1 koko vaan tehtynä, mutta jos sen tekee seiskaveikalla, elikkä tämmöisellä vahvemmalla sukkalangalla, niin siitä tulee miesten 4/2 jalkaan sopiva. Ja sitten siitä kun ohentaa lankaa, niin jos ajattelee, että mulla ei ole saksia mukana, naps, niin ohuemmalla langalla, eli sportvahvuisella langalla, sä saat siitä 3/8 jalkaan sopivat. Eli ihan semmoinen perusvillasukka, missä kirjoneulekuvio on sitten. Kauhean näppärä tommonen, että sen saa niin kuin helposti muokattua kuitenkin, että vaan vaihtaa lankaa. Kyllä. Niin. Tietenkin jos tarvitsisi ohuet isot miesten sukat, niin sitten pitäisi laajentaa sitä paanukattokuvioa siinä. Mulla on jäänyt itse asiassa ne laittamatta Ravelryyn vain ja ainoastaan sen takia, että mä en niin kuin oivalla, miten mä laittaisin ne, koska siinä on sitä 2 eri lankaa. Aivan. Mä tiedän, että Novitallakin on näin joitain ohjeita, eli kyllä sieltä varmaan vinkkiä löytyisi. On vaan jäänyt laittamaan. Jotakin muutakin välillä mielessä. Mutta sitten tällä aikaa, kun mä oon ollut itse täällä, niin työssä käsityöryhmä on kokoontunut. Eli mulla on siellä ihanat seurakuntalaiset, jotka hoitaa sitä mun ryhmääni. Sillä aikaa, kun mä olen poissa, meillä on semmoinen 10 hengen porukka, kovasti eri-ikäisiä, nuorimmat 30-vuotiaita, vanhemmat 90-vuotiaita siinä ryhmässä. Ja ennen joulua viime syksy tehtiin lapasia ja pipoja ja kaulureita lämmittämään ihmisiä. Ja ryhmän toive oli ainakin vielä joulukuussa se, että jatketaan sillä linjalla, eli tehdään lämmittäviä lapasia ja päähineitä ja huiveja. Jostain syystä villasukkia tulee lahjoituksena, mutta lapasia ja pipoja ja huiveja ei tule. Joo, mä mietin myös sitä just, että varmaan ihmiset helpommin varmaan lahjoittaa villasukkia ja seurakunnat mielellään ottaakin vastaan kyllä villasukkia ja eri kokoisia, että ei tarvi olla jotain tiettyä mallia tai tietynlaista, että jos on semmoinen, että tuntuu, että tulee sitä niin kuin erilaista käsityötä, niin niitä voi ihan hyvin lahjoittaa seurakunnalle ja sille omalle seurakunnalle tai jollekin, jossa tietää vaikka, että jollain alueella on paljon vaikka tarvetta, niin ehdottomasti niitä voi niin kuin lahjoittaa. Et rohkaisen olemaan yhteyksissä oman seurakunnan työntekijään vaikka, että hei, että onko teillä tarvetta, haluatteko, otatteko? Ja diakoniatyöntekijät varmasti ihan erityisesti, totta kai kaikki muutkin otetaan, mutta diakoniatyö ehkä eniten te kohtaatte sellaisia ihmisiä,
nimenomaan kaipaa sitten. Joo, ja tietävät mihinkä päin. Ja sitten jos vielä ajattelee niin kuin työvuosien aikana, jossain vaiheessa hirveän iso juttu oli hypistelymuhvit. Niitä tehtiin ja jaettiin. Itse mun työ on vanhusten hoivayksiköissä, kierrän vanhusten luona niissä. Ja voi ääretöntä, miten ihania ne muhvit oli heille antaa. Ja vieläkin joillain on ne olemassa siellä, että näkee, että ne on ollut tarpeen, mutta ne ovat myös säilyneet siellä hyvänä, että on osattu. Ja jossain vaiheessa sitten lohtuhuiveja oli, siitä oli ihan mutta iso tällä juttu. hetkellä kotiseurakunnassani lohtuhuivit ehkä johtuu siitä, että meillä ei ole niinku semmoisia tiloja, missä me pystyttäisiin tällä hetkellä säilyttämään asioita, niin ei ole sitten lohtuhuivikäytäntöä, mutta kotiseurakuntaan taas olen toimittanut lohtuhuiveja. Joo. Ja jopa mietin tässä, että kun niitä hyviä huivilankoja olisi kotona aika paljon, niin pitäisikö vaan, kun en saa aikaiseksi lähteä lohtuhuiviryhmään itse neulomaan, niin neuloa kotona ja viedä. Nimenomaan sitä, että se ei tarkoita, että pitää olla jossakin seurakunnan ryhmässä, että voi tehdä niitä. Kyllä. Siis mullahan on ollut jo pitkään se haave, että mä suunnittelisin meidän seurakunnalle sen lohtuhuivin, mutta mä huomasin, että tämä neulesuunnittelu ei ole niin kuin oikein jotenkaan mun juttu. Koska se vaatii sitä, niin paljon sitä toistoa ja sitten se ajatus ei aina niin kuin tuu siihen neuleeseen, niin mä huomaan, että mä en jaksa sitä toistoa. Joo. Mulla on vähän sama ja sitten mä mietin, mulla on joskus, siis on töissä Hämeenlinna Vanajan seurakunnassa. Mulla on jo melkein 10 vuotta sitten kollegat pyytänyt, että eikö sä vois suunnitella Vanajan vanttuut. Meillä on Vanajan kirkon sukat, jotka on hiljattain suunniteltu. Niitä myydään tarvikepaketteina, että saat langat ja ohjeet. Mutta mulla on jäänyt se Vanajan vanttuut jotenkin tonne selkäytimeen. Vanajan keskiaikainen kivikirkko ja Vanajan vanttuut, mä näen jotenkin ne mielessäni huovutettuina lapasina, missä on jotain valkosta, jotain sitä harmaata kiveä, punaista kiveä ja sitten ne vihkiristit, mitkä siellä kirkon seinillä on, niin jotenkin sitä. Ja ehkä sitten siellä on semmoinen upea puinen alttarikaappi, veistoksellinen, jotain näistä, mutta sama kuin Tiinalla, ei se neulesuunnittelu ihan iske. Joo, että Se vaatii liikaa. Joo, ja sitten se on hauska silleen, mäkin Oulun kirkkoja, kun olen istunut kirkossa, niin mä oon katsonut sillä, että voi tuosta saisi jonkun ihanan ja tuosta saisi niin ihanan kuvio ja sitten ei se olekaan niin kiva kuin se neuloo. Ei. Mutta että mä aina nostan, niin kuin olen sanonut aiemminkin, että nostan hattua kaikille suunnittelijoille ja mun mielestä on ihana neuloa toisten suunnittelijoille. Kyllä, ihana kun teette. Ihan oikeasti. Sitten se toinen asia, mitä mun piti miettiä tänne lähteissä, oli se, että mitä neuleita mä otan päälle. Mitä mä otan mukaan. Ihana. Mulla on ollut joka päivälle eri neule. Joo. No sit se tulikin yllättäen, että mulla pitää olla tää virkapaita päällä tänään. Mä en tiennyt. No onneksi mulla oli sit tää vaakatakki päällä. Ja täällä on ollutkin Tampere-talossa tosi lämmin. Ois pärjännyt ilman neuleita. Mut eilen mä olin sit Kalevan kirkossa. Ja mulla oli siellä päällä muuta vaatetta, mutta neule kuitenkin. Ja mä palelin siellä. Mulla oli siis villatar, koska mä olin ajatellut, että täällä oli lämmintä. Ja vaikka se on siitä alpakasta, Laki Omeniansin alpakasta, mutta mulla on 3/4 hihat. Ja siellä kirkossa oli pirskatin kylmä. Mä palelin siellä koko ajan. No sit illaksi, kun lähdettiin Tuomiokirkkoon, niin sit mä taas laitoin sen Anna-Johannan kirjoneulepusero, Rakkaat kuviot lehdestä, jonka nimi on nyt hukassa. Se missä on, se on se kukan nimi, mikä siinä on. Mulla on niitä keltaisia kukkia siinä. Mutta oli ihana, kun kollega tuli istumaan viereen muusta seurakunnasta, kohta eläkkeelle jäävä kollega sanoi, pakko tulla katsoa, mitä sulla on nyt päällä. Että aika ihana. Se on tärkeä osa pukeutumista. Ja sitten mulla on ollut rytmihame, mutta nyt mulla ei sitten, koska kotiin lähtö ja junalle lähtö ja muuta. Että. Joo. Itse asiassa mun työkaverini, jonka kanssa mä oon tässä kulkenut, niin kun mä sitten kun me törmättiin tuossa ensimmäisen päivän tienoilla törmättiin, niin sitten
mun työkaverini vaan silleen, niin kuin, että mä muuten näin, silloin oli semmoinen hame päällä, että ja sitten hänkin on tämmöinen vähän neulo välillä, niin sitten, että oli kyllä niin hieno hame, että mä voin kyllä antaa sulle ohjeet, kertoa, että mistä ohje löytyy. Että. Joo, ja opiskelutoveri oli täällä käymässä kanssa, ja niin hän oli sitten lähettänyt meistä kuvan Berliiniin ystävälle, opiskelutoverille, joka on siellä. Ja sanoi, että hän tunnistaa Seijan paidan, hän seuraa Seijan kanavaa. Musta aika ihana saada näin terveisiä. No niin. Ja mulla vähän kävi silleen, että mulla nyt ei tullut, mulla on tietenkin tää paita, niin itse ommellut kyllä paijan, mutta mulla nyt ei tullut sit neuleita sen kummemmin, kun mä tossa siis, kun me lähdettiin Oulusta, niin siellähän oli siis joku 15 astetta pakkasta. Ja sitten silleen, että miten pukeudut, että kun täällä oli nollakeli. Ja täällähän satoi melkein vettä, niin, mutta nyt on lunta ja aamulla oli 5 astetta pakkasta. Joo, oli vähän semmoinen, että piti nyt piti mietiskellä tätä. Että kotona mä olisin ottanut kyllä jonkun, mä valkaa vähän mietiskelin siinä, mutta sitten mä päädyin sitten semmoiseen vähän, mä ostin mustan neuleen, koska en jaksa neuloa mustaa neuletta itse. Ja musta ei ole meidän väri, se ei ole sukan väri. Ei todellakaan. Tumman sinistä. Joo, tumman sinistä tai sitten tumma harmaakin vähän siinä ja siinä, mutta kyllä, ja se on myöskin tai asia, sitten se kylmä tumma ruskea. Joo, se olisi ainakin mun väri. Mä luulen, Joo, mä luulen, että meillä on aika meidän sama. silmiämme katson tässä. Joo, että samaan suuntaan. Samaa väriperhettä varmaan ollaan. Mutta hei, tiedätkö, mun pitää ja varmaan lähteä syömään. Niin, ja mun pitää ruveta lähteen kohta junalle ja tuonne kohti sinne. Kiitos kun tulit mulle juttukaveriksi. Kiitos kun sain olla. Joo, ja me näemme toistemme ruudulta. Ja me aina törmätään mitä ihmeellisimmissä paikoissa. Kyllä. Me ei tiedetä sitä missä. Tää on hyvä, kun on samalla firmalla töissä, niin sattuu silleen. Ja sit nyt Seijan porukka on vienyt multa yhden työkaverin. Joo, kyllä. Että seuraavan kerran, kun Tiina tulee käymään siellä mun työkaupungissa, niin ehkä me treffaamme. Joo, kyllä täytyy sitten treffata ihan, tulla yrittää vähän Maria jututtaa. Kyllä, hyvä. Kiitoksia. Hei, moikka! Siinä olikin nyt sitten kaikki tällä erää. Nois mulla vaikka mitä kaikkea tuossa noita keskeneräisiä ja suunnitelmia ja kaikkea muuta, mutta mennään nyt näillä. Kiva kun katsoit, kiva kun olit mukana ja kiitos kommenteista. Niitä on tullut ja kiitos kaikille uusille tilaajille. Tervetuloa tänne kanavalle ja osallistukaa tai osallistu tuohon mun ja Johannan kaliin. Siinä on koko vuosi aikaa neuloa sukkia, niin jotakin arvomme myöskin jossain välissä. Mutta näemme taas seuraavassa jaksossa. Moi moi!